Koukitaan rajusti ja mielestäni lähes jopa rangaistuksen arvoista suomalaispelaajaa. Erotuomari antaa kuitenkin pelin jatkua. Hyvin tämä Raitasen kenttä mylläköi. Hyvin se mylläköi, mutta siitä huolimatta se kaikkein tärkein eli maali jää puuttumaan. Kyllä mä erittäin niin kuin tyytyväisenä seuraan ton Korpisalon maalihakuisuutta. Koko aika on yritys. Hän ei todennäköisesti näekään monessa tilanteessa mitään muuta kuin tuo maali. Tai joskus hän ei näe edes sitä, näkee kiekon, mutta ampuu sinne päin, missä olettaa maalin olevan. Kyllähän sitä kautta niitä tippuu. Tällä kertaa siellä sitten on Jarmo Kekäläinen ja nyt on muutettu vähän koostumusta. Kekäläisen toisessa laidassa pelaa Timo Peltomaa ja toisessa laidassa pelaa Alatalo. Eli pieni muutos on tehty, mutta ruotsalaiset tulevat. Sitten on paha paikka siellä lähes Törmäellään jo omaa maalivahtiakin päin. Onneksi siitä selvitään. Ja sitten avoin paikka ruotsalaisilla, joka tuossa tulee ottelu niitti. Ei tule vielä. Lindfors paraati pelastus maalin kulmalta. 15.06 ottelua pelattu ja ruotsalaiset hakivat jo 4. täysosumaa. Taitaa olla niin, että ja tässä vaiheessahan se piti viimeistään tehdäkin. Todella Timo Peltomaa oli otettu Kekäläisen kenttään ja se viittaisi siihen, että kolmella kentällisellä pelataan. Näin Ylönen ja Tero Lehterä olisi jätetty kolmannen erän loppuhetkistä pois. Siellä on taas Sepon kentällinen tällä kertaa omassa päässä ruotsalaisista aloittamassa. Janne Larsson numero 20. Ruotsalaiset saavat jälleen kerran kiekon itselleen. Larsson tavoittelee Julinia, mutta Julin ei ollut missään vaiheessa hyökkäyksen edes lähdössä. Ja näin Marko Kiprusov. Kiekko päätyy. Hienosti sieltä yrittää loppuun saakka tilanteessa pelata suomalaispelaaja ja pääsee laukomaankin. Åslin jälleen torjuu. Siinä jopa ruotsalaispelaajat odottivat pitkää kiekkoa, mutta loppuun saakka taisteli tällä kertaa Jarkko Varvio. Laukauskin lähti terävästi. Åslin pystyi kuitenkin torjumaan. Ja jääkiekko ihmeellisyyksiä, että ruotsalaiset puolustaja vei katkaisemaan selvän Varvion, joka sitten ajautui Varviolla ja siitä maalipaikalle. Mutta se ei niinku pelaajalla kyllä tule tuossa vaiheessa mieleen, että olisi kiekko vetämään. Aloitukset on nyt jatkuvasti saatu ruotsalaispäätyyn, mutta vaarallisia laukauksia pitäisi saada aikaan. Seppo häviää tälläkin kertaa aloituksen. Ruotsalaiset ovat vieneet valtaosan aloituksista sekä omassa puolustuspäässä että myös hyökkäyspäässä. Kiprusov hyvin näkee poikittain Varvion. Varvio menettää hetkeksi ainakin pelivälineen. Seppo menee myös tilanteeseen mukaan. Ja sitten tulee Riihijärvi. Riihijärvi saa kiekon hetkeksi itselleen. Auttamassa siinä oli Varvio. Ja sitten vanhanaikaista yritetään. Takamiehen paikkahan siinä olisi ollut, mutta sieltä ei puolustaja ennättänyt kiekkoa kohti maalia lyömään. Varvio. Riihijärvi. Ja Riihijärvi painaa hyvin päätyyn ja saakin kiekon itselleen, mutta pystyykö syöttämään maaliin. Edustalle Jutilaisen oli liukumassa. Sitten Varvio numero 29 kamppailee Blomsteinin kanssa. Ja nyt on Åslinkin ulkona maalistaan jo, mutta kiekkoa ei saada, ei sitten millään. Ruotsalaiset maalin Jutila heittää takaisin. Ja kauhea mylläkkä siellä on käynnissä, mutta ei mene millään. Mailat heiluvat kuin perinteisessä nuijasodassa. Miehet eivät saa kuitenkaan kiekkoa sinne millään. Sitten Blomstein menettää kuin ilmaiseksi, pääsee Varvio laukomaan, eikä mennyt sekään. Riihijärvi jatkaa. Nyt on hyvä paine ollut Sepon kentällä ja ruotsalaispelaajat ovat pienoisessa paniikissa. Jutila saa kiekon. Hyvä syöttö maalin eteen. Sormunen. Nyt on paha. Lusikka puolelta syöttö, mutta ei onnistu sekään. Mutta erittäin hyvin Sepon kenttä pyörittää aika pitkää vaihtoa. Se on pelannut ja sitten Åslin heittäytyy kiekon päälle ja tarkkaisee. 17.05, kolmatta erää pelattu. Ruotsi johtaa 3-1. Tässä vaiheessa oli hyvä se, että huomattiin ainakin, että Ruotsikin saadaan pois tuolla. Ja tää oli niinku se peli, mitä meidän piti pelata alusta lähtien. Ja miksi se ei niin mennyt, niin se on ikuisuuskysymys, että Ruotsi hallitsee kiekkoa yleisesti ottaen, käyttää laajaa jäätä, pitkiä syöttöjä, hyvää luistelua. Niihin on aika vaikea päästä käsiksi. Vielä on toivoa, vielä on uskoa.
Ruotsi on meitä tässä opettanut muutamia kertoja karvaasti, miten viimeisten minuuttien aikana maaleja voidaan mättää ja Velanmaksun paikka olisi nyt kyllä, sitähän Matikainen Aravirran kanssa siellä joukkueen pelaajille pyrkii sanomaan. Aloitustappio tietää kuitenkin sitä, että puoli minuuttia aikaa tuhraantuu, kun Laukkanen vyöryttää kiekon takaisin päätyyn. Ja kyllähän nyt taas joukkueen pelissä on sellaista tsemppiä, mitä siinä olisi puolitoista erää kaivannut. Nyt se on sitten kaivettu viime hetkellä ja toivottavasti se ei ole tapahtunut liian myöhään. Juli Lindforskin vähän haparoi laukauksessa. Jai, kun omalla alueella lähdetään poikittaissyöttöihin ja poikittaiskuljetuksiin. Siinä oli jälleen tulla vaarallinen paikka. Sormunen. Ja siinä nyt ei tahdota millään päästä naapurista irti. Korpisalo pysähtyy ruotsalaismuuriin ja Husko, Anders Husko, numero 6. Siinä oli toinen kuutonen vastassa. Tällä kertaa kiekko saadaan Suomen joukkueelle ja sitten katkaisemassa Stefan Nilsson. Ruotsalaiset vievät kiekon väkisin ja sitten jälleen miehiä päädyssä nurin. Viimeiset 2 minuuttia ottelusta meneillään ja kyllä Suomella on vaikeuksia. Kyllä nyt pitää tapahtua ja melkoisia, että Suomi tästä pystyy vielä nousemaan. Totta kai sitä yritetään loppuun saakka. Kekäläisen kenttään tulee jäälle. Kekäläinen, joka oli edellisessä vaiheessa vahvistettuna Peltomaalla, niin kuin on nytkin. Suomi pelaa siis 3 kentällisellä. Haapakoski painaa kiekon perään. Peltomaa. Ilman. Haapakoski on hänen edessään. Kekäläinen näkee hyvin Alatalon. Alatalo menee väkisin maalin eteen. Tekee maalin! Kyllä! Kiekko menee Ruotsin maaliin. Alatalo loistavasti purjehtii maalin edustalle. Ja peliä on pelattu 18.44 ottelun 3. erää. Ja Alatalo on ilmeisesti se pelaaja, joka sen lopulta veivaa. Katsotaan nyt vielä, mikä Alatalo joka tapauksessa teki esityön. Merkitäänkö se Timo Peltomaalle se maali, se kuullaan kohta. Oivallinen osoitus Suomen taistelutahdosta. Ja nyt tästä tulee vielä ottelu, koska Matikaisella on mahdollisuus ja ilmeisesti myöskin velvollisuus vetää maalivahti pois maalin suunta. Kyllä se varmaan aika kohta tulee. Mä luulen, ettei aivan viimeisiä minuutteja. Luulisin, että tilanne tulee sellaiseksi, että Jaanus aikalisä tulee nyt. Kuitenkin ne ohjeet tulee olemaan sen suuntaan, että aloitusluonteen jälkeen ammutaan juuri piirtein koppi Oslinille. Ja karvataan niin, että se ei uskalla panna kiekkoon peliä ja saada aloitus sinne. Ja sen jälkeen maalivahti pois. Ehkä se tapahtuu varmasti minuutissa, puolen minuutissa. Mika Alatalolle merkitään maali, Haapakoski ja Kekäläinen siihen syöttäjiksi. Näin Kekäläisen kentälliselle menevät molemmat Suomen maalit. Toistaiseksi Suomi ottaa myös aikalisän. Ja Pentti Matikaisen ääni sieltä kaikaa. Kuunnellaanpa, kuuluuko mitään. Mitkä uskot, että ohjeet ovat? Joka tapauksessa ei, jos kiekko saadaan haltuun, niin Sakke lähtee, niin kuin Sakke nyt sijoittuu tuonne aloituskaarille. Lähtee, ei ihan kuitenkaan. Ohjeet on sellaiset, että tästä aloitusvuoton jälkeen se pelataan suoraan päätyyn. Ja sen jälkeen mä melkein antaisin sellaisen ohjeet, antaa Molarille kopiksi sen. Jolloin tilanne pysähtyy siihen, kello ei käy ja saadaan aloitus sinne. Ja todennäköisesti aloitus on käyty läpi kopissa, mitä se tehdään, jos näin tapahtuu. Minuutti 5 sekuntia peliaikaa jäljellä ja ruotsalaiset painavat kiekko Suomen päätyyn. Lindfors ei pääse minnekään oman maalinsa sulta Jutila. Nyt Sakke lähtee ja nyt Suomi on myöskin sitten kuudella kenttäpelalla. Siitä kun tulee paikka, heti Varvio pääsee vetopaikkaan, kova laukaus. Ja lähellä on, että kiekko menee maaliin, mutta ei se mene sinne, kun Ousley se torjuu kauhean mylläkkä Ruotsin maalilla. Nyt on, pitäkää puhua, että kiekko alueella ei onnistu. Pitkä kiekko tulee, aloitus saadaan joka tapauksessa ruotsalaisalueelle. 45 sekuntia peliaikaa jäljellä ja Suomi pelaa tällä hetkellä 6 kenttäpelaajalla. Se on tappiolla 3-2 ja hakee nyt tiukasti tasoitusta ja ruotsalaiset todennäköisesti ottavat tähän tilanteeseen aikalisen, kun siinä Pentti Matikainen repi lähes Timo Peltomaata paidasta antaessaan ohjeita. Suomen tyhjä maali houkuttelevana siellä ruotsalaispelaajille. Ja siinähän se on se pieni munkki, joka sinne pitäisi sitten työntää. Peter Roslin pelannut erinomaisen ottelun Ruotsin maalissa tänään. Ihan niin kuin Suomen maalissa Sakke Lindfors. Uskoisinpa, että nyt ilman muuta Matikainen antaa kokeneille pelaajille tilaa
ja ennen kaikkea sellaisille pelaajille, jotka ovat voimakkaita ja rohkeita. Joo, ja se todennäköisesti satsataan myöskin kokoon, että on täytyy saada maali eteen. Riihijärvi maalintee spesiaalisesti Jari Korppisalo, joka yrittää aina maalia kaiken kaikkiaan joka paikassa, ja hän on kentällä. Ja lisäksi Jarkko Varvio maalintee on erittäin, niin Sutina rauhallinen viimeinen, aivan oikeat valinnat. Näin Suomi siis kuudella kenttäpelaajalla, todella huipputärkeä aloitus Suomen kannalta. Jukka Seppo kyyristyy aloitukseen ruotsalaisista, numero 33, Fredrik Nilsson. Keskustelee vielä siinä omien pelaajansa kanssa. Hän on ruotsalaisaloittaja. Nyt se pitäisi se kiekko saada väkisin omalle joukkueelle. Kiekko jäädään, se saadaan myöskin pienestä kulmasta vetoon ja tolppien kautta se lähes kimpoaa. Uusi veto tulee, Oslin torjuu ja aika kuluu. Puolisen minuuttia peliaikaa jäljellä. Ruotsi purkaa. Pitkää kiekkoa siitä ei tule meidän kannaltamme harmi. Ja nyt on rauhallisesti rakennettava Peltomaa. Piakkojat kiekko vain päätyy. Hyvä poikittaissyöttö. Pelataan. Ruotsalaiset pääsevät väliin ja kiekko pomppaa yli reunuksen. Vielä on aikaa, 19 sekuntia. Ottikohan Varvion laukaus rimaan, kun näytti, se tuli niin oudosta kulmasta. Kyllä se otti ilmeisesti rimaan, koska erotuomari saman tien levitti kätensä sen merkiksi, että kiekko ei maalissa käy. Tässähän on allekirjoittanut jo hehkuttanut yhtä Korpisalon maalia, joka sitten ei maali kuitenkaan ollut, koska sitä ei hyväksytty. Toivottavasti päästään hehkuttamaan Suomen tasoitusmaalia. Edelleen Suomi luonnollisesti jatkaa samoilla miehillä. Siellä ei ole mitään muutoksia tehty. Ruotsi sen sijaan katsoo tilanteen uudelleen, mutta joka tapauksessa heiltäkin tulee Fredrik Nilsson aloittamaan. Eli Kurt Lundmark, Ruotsin maajoukkueen valmentaja, luottaa Westerosin pelaajaan ja hänen aloituskykyynsä. Peltomaa siellä esittää vielä tuoreita otteita muutamista teatterikappaleistakin. Tuskinpa siitä nyt sentään rangaistuksia tulee. Peltomaan kaatuminen oli kyllä aika tyylikäs. Ruotsalaispelaaja ei kuitenkaan sen kummemmin tilannetta noteerannut, ja ottelun erotuomarikin on sitä mieltä, että eihän tässä nyt mitään ole. Hyvä yritys kuitenkin Peltomaalta aivan ottelun loppuhetkillä vielä saada paniikkia aikaan ruotsalaisleiriin. Aloitusvoitto Seppo, niin siinä se homma on kasassa, kauhea miesrypäin, siellä on maali, ja kiekko lyödään osiin, ei katkaise peliä, pistää kiekon päätyyn, ja kovaa kovaa säpinää Kenholto siinä maalin edessäkin, ja siellä hakataan kyllä miestä oikein toden teolla. Ruotsalaispuolustaja Arto Blomstein siinä käytti kyllä molempia käsiä, muutama sekunti on aikaa, Ruotsi tulee voittamaan tämän ottelun, kyllä. Ruotsi voittaa tämän ottelun 3-2 ja ottaa tärkeät pisteet tässä Isvestia-turnauksen avausottelussa. Joo, ja mielestäni täysin ansaitsi, että vielä hallitsi pelitapahtumia, mutta se, että kuitenkin niin tämä Penan taktinen vaihdos kolmeen kenttään ainoastaan 6 minuuttia ennen loppua, niin oli ehkä liian myöhään, koska näki, että meidän pelirytmi ei tänään ollut sitä, että meidän neljä kenttää olisi tarttunut jatkaa koko aikaa. Että hän ei niin kuin varmaan on miettinyt sitä. Ja hyvät katselijat, me palaamme Nokelaisen Eskon kanssa ääneen Pietarista huomenna kello 14 suorassa lähetyksessä, jolloin Suomi kohtaa Saksan. Siihen asti joka tapauksessa oikein mukavaa keskiviikkoillan jatkoa.